Eho Naomi, Varhiala Rebekka, Juttula Niiki, Honkila Peppi, Granlund Emmi, Kilpeläinen Ilona, ja molemmille joukkueille otteluun.
Joo, se kysyi aika mikä numero on, se on 11, että ok, kun mä en tiedä 14. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kahvia. Tervetuloa. Thank you.
Thank you.
Teillä on aika jäätävä kalusto mukana. Eikö tuossa kohta pitäisi olla jo aggregaatti mukana? Olisiko nyt ollut viitsi? Joo, aika paljon.